No niin, glögit on jo melkein juotu. Tässä on siis kerrattu kulunutta vuotta ja näyttää siltä, että me suomalaiset olemme kovin paljon etääntyneet toisistamme. Missä ennen oli sellaista hyvää taskulämmintä piittaamattomuutta, siellä on nyt kihisevää kiukkua ja öykkäämistä. Me täällä uutisraportissa tietenkin kunnioitamme kaikkia ihmisiä ja kaikenlaisia mielipiteitä yhtä lailla. Siksi tämä syyttely ja kansakunnan kahtiajako jättää sydämeen alakulon. No, tämä on vain ehdotus, mutta olisiko edes joulun ajaksi mahdollista tehdä sovinto? Että ne, jotka ovat vuoden aikana ajautuneet napit vastakkain, he voisivat paiskata kättä ja sopia. Reporterimme Jussi Sippola kävi katsomassa, kuinka tämä onnistuu. On talvinen yö ja Suomi nukkuu autuasta unta. Suomalaiset uneksivat siitä, mistä suomalaiset tapaavat uneksia. Jääkiekosta, saunasta ja kinkusta. Mutta erään talon yhdessä makuuhuoneessa nukkuu levoton sielu. Hän näkee pahaa unta. Niin uusi oli sellainen rangaistus, niin 4P:n rangaistus peli pölötille ja pia pois. Ja pia pois, pia pois, pia pölötille pois. Kikkelit pölkille ja pää pois. Uutisraportti Sippola, miten voin auttaa? Minä täällä. Mä näin taas se unen. Kiki, voi ei, kerro. Se oli se Oinonen. Mä en pystynyt nukkumaan ainakaan vuoteen ja mulla olisi miljoona juttua, mitä mä saada tehtyä ennen joulua. Se haluu katkaista multa pää. Voi hyvä Jumala. Siis et sä pystyis mitenkään auttaa. Mä halusin saada edes jouluksi rauhaa. Se haluu katkaista multa pään. Kiki. Hyvä, että soitit. Me tartutamme tähän ihan välittömästi ja nähdään ihan just. Uutisraportti. Kiki, mukava nähdä. Moi moi. Tilanne nyt semmonen, että mä tapaan Pentti Oinosen tässä ihan kohta. Ja nyt näyttää siltä, että meillä voi olla jotain toivoa. Hei, ihana. Mutta me molemmat tiedetään, että Pentti Oinonen sekoaa, jos se näkee sut, joten sun on parasta mennä piiloon. Me vaikka ton pömpelin taakse piiloon. Okei, okay. Yes. Palli näkyy vielä, mene enemmän sinne päin. Tervehdys, tervehdys. Joo. Jotakin jossakin täällä muiden puolesta. Niin. Tää on kyllä hyvä paikka tämä. Kalliot on hyvä. Se on kyllä aika nättiä aluetta. Meillä kalli on hyvä. Joo. Kansanedustaja Pentti Oinonen, te olette tänä vuonna lanseerannut eduskunnassa oman rangaistusmuotonne. Mistä siinä on kyse? Meillä oli näistä raiskauksista kyse ja... Mikä olisi sopiva rangaistus? No, minä olen sanonut, että tällainen 4P:n rangaistus. Pilit pölkylle ja pää pois. Tämä on niin rankka kannanotto, että monet viattomaatkin pilit ja kikit ja pallit ovat ehkä peloissaan tästä mahdollisesta tuomiosta. Niin näin joulunpyhien hengessä, sovinnon hengessä, jotta tämä kansakunta ei jakautuisi yhä enemmän kahtia niihin, joilla on piliä, niihin, joilla on pilistä pää pois. Niin voitteko, Pentti Oinonen, nyt joulun pyhiksi luvata, että kenenkään piliä ei panna pölkylle? En lupaa. Tämä ei ole ollenkaan barbaarinen mielipide eikä barbaarinen toimenpide. Pitääkää minun mielestäni niin sen verran täytyy hallita himoja jouluna ja juhannuksenakin. Okei, eli on selvää, että raiskaajilta pilit pois, mutta entäs viattomat pilit ja kikit ja pallit? Eihän niitä tarvitse ottaa mitään. Se on luonnollinen juttu, että ne osaa käyttää niitä pilejä niin kuin niitä tarvitsee käyttää. Ja luonto on luonut. Mitä niiltä ottamaan pilejä pois? Okei, kansanedustaja Pentti Oinonen. Voitte siis luvata, että viattomien pilit, kikit ja pallit pysyvät turvassa joulunpyhien ajan? Kyllä, minusta nähden ne voi. Aivan
viettää joulunsa rauhassa. Kiitoksia, kiitoksia. Oikein hyvä ja rauhallista joulua. Samoin. Säilytetään pilit molemmat. Säilytetään pilit, joo, kyllä. Kiitos tästä. Hei, kiitos. Hei. Moi. Kiki, reitti on selvä. Homma on hoidettu. Yes, sä pelasit vuoron! Se oli kaunis joulutarina, Tuomas. Risto E.J. Penttilä. Aivan. Minä olen Risto E.J. Penttilä ja olen Keskuskauppakamarin toimitusjohtaja. Suomi velkaantuu hurjaa tahtia ja sitä kuvaamaan me olemme pystyttäneet tuollaisen velkakellon. Sen tikitys aiheuttaa kuitenkin meille suomalaisille paljon murhetta ja huolta. Siksi sovinnon eleenä lupaan nyt joulun ajaksi vetää siitä töpselin irti. Hyvin tehty, Risto. Laura Lindstedt. Aivan. Minä olen Laura Lindstedt, kirjailija ja tämänvuotinen Finlandia-voittaja. Sovinnon Elena tahtoisin sanoa seuraavaa. Arvoisat setämiehet, te joiden ajattelua tunteet eivät sotke, pyydän teiltä anteeksi. Anteeksi, että arvostelin suomalaisen yliopistojärjestelmän alasajoa. Anteeksi, että arvostelin Suomen asteittaista muuttumista luokkayhteiskunnaksi. Anteeksi, että arvostelin veronkiertoa ja veroparatiiseja, mutta unohdin esittää puheessani yksityiskohtaisen varjobudjetin Suomelle. Anteeksi siitä, että menin puhumaan luottamuksesta ja solidaarisuudesta yhteiskunnassa, jopa naisten välisestä solidaarisuudesta kirjassani. Anteeksi siitä, että olen teille vain tunteellinen tyttö. Ennen kaikkea haluan pyytää, hyvät setämiehet, anteeksi sitä, että saatan hyvinkin tehdä tämän kaiken uudestaan, mikäli eteen tulee sopiva tilaisuus. Eikä siinä kaikki, Tuomas. Puuro. Kyllä, minä olen Puuro. Olen pilannut tämän vuoden niin pakolaisilta kuin suomalaisilta. Olen siitä pahoillani. Sovinnon Elena, lupaan enää koskaan olla asettumasta päärooliin globaaleissa, humanitaarisissa katastrofeissa, television ajankohtaisohjelmissa tai valtiovarainministerin psykedeellisissä Twitter-viesteissä. Joten, meiltä kaikilta täältä uutisraportista, hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Nähdään taas ensi vuonna. Hyvää joulua.